Moikka! Mulla on tähän mennessä tullut vaan tiedotusasioita. Niin kuin tänäänkin. Ja niin, mutta tänään mä aion kyllä kuitenkin ladata tämmösen Älpäsmankin kisaan liittyvän kuvasen. Tässä sarjassa ei ole editoitu, mutta mä näytän vaan sen kuvan siinä. Siinä otsikossa sitten näkee Älpäsmankin kisaan tai jotain sellaista. No kuitenkin tää on info mun seuraavaan sarjaan. Se olisi joku kauhu. Mä en ole vielä tiedä sen nimeä. Mutta viimeksi mä ajattelin, että syvälle saattu. Mä ajattelin, että ehkä ei, koska niin, en mä oikein tiedä. Mä vaan ajattelin, että ehkä se nyt kuitenkaan on niin hyvä. Että jokin kauhu se kuitenkin tulee olemaan tämä seuraava sarja. Niin, että se on joko 10-osainen tai sitten niin, että sen pitäisi olla luultavasti 10-osainen, että niin. En mä tiedä, oliks mun muuta. Miksi mä vaihtelen tätä kättä? Sen tää järkeä, mutta kuitenkin. Mä en tiedä minkälaisen se oli äskeinen ääni. No kuitenkin. Niin, et mä en vielä tiedä minkälainen info siihen tulee. Tai siis sitä on info, mutta minkälainen kertomus siihen tulee, mutta kuitenkin. Mä oon ajatellut semmoista näykkää siihen, mutta mä en oikein vielä tiedä. Se oli noi tausta-äänet. Mun isoveli pelaa näköjään. Että mä varmaan lopetan, että niin. Että sitten tulee enemmän tietoa. Sitten kun sen taas se vaan tulee. Että niin. Että moikka!